No niin, eli morvan kaikille, se on Höge täällä. Ennen kuin tää video alkaa, niin mulla olisi tosiaan noit V-Bucks-kivejä nyt jaettavana teille. Koska mun pääkanavan videot on yksityisenä, niin mä en voi ikävä kyllä katsoa niitä kommentteja sillä kanavalla. Ja mä haluan antaa teille kaikille mahdollisuuden voittaa näitä V-Bucksia. Eli me voitais parissa seuraavassa videossa pitää pari giveawayta. Eli tosiaan tässä videossa on jaossa 20 euron lahjakorttia, jotka te voitte käyttää niihin V-Bucksiin. Jos te haluatte osallistua tähän giveawayhin, niin tilatkaa tää kanava, laittakaa ilmoitukset päälle ja tykätkää tästä videosta. Ja kertokaa tuolla kommenteissa, mikä on teidän lempi Fortnite-skini. Muistakaa myös tämän lisäksi seurata mua Instagramissa nimellä d.hogstrom. Ja kun te olette kommentoinut teidän lempiskinin tähän videoon ja seurannut mua IG:ssä, niin lähettäkää sen jälkeen IG-diressä teidän YouTube-nimi mulle, jotta mä voin varmistaa, että te olette kommentoinut tähän videoon. Mä aion ainakin seuraavassa parissa videossa pitää tommosen 2x10 euron kiven ja loput mä aion jakaa jouluaattona. Onnea kaikille tuohon giveawayhin ja eiköhän sit laita itse videon pariin. No niin, eli morvaan kaikille, se on Höge täällä. Tänään mulla olisi teille pientä Fortnite-uutisvideota. Eli meillä on siis tosiaan tullut tää 7.01 päivitys Fortniteen juuri hetki sitten. Ja tämän videon kohokohtana me tullaan käymään läpi tää täysin uusia Infinity Blade miakka. Eli kattokaa ihmeessä tätä videoa eteenpäin, jos teet kiinnostaa, että mikä toi Infinity Blade oikein on. Mä tuun myös kertomaan, miten se toimii, ja mä tuun näyttämään teille gameplaytä siitä itse miakasta. Eli tosiaan, ekana meillä on tämmönen Close Encounters Limited Time Game Mode, joka on nyt tullut takas Fortniteen. Jotkut teistä saattaa tajuta ton nimen perusteella, mutta on tosiaan tommonen lähitaisteluun keskittyvä game mode. Ja tosiaan, tässä pelimuodostajan käytössä on vain ja ainoastaan shotgunit sekä jetpackit. Noita jetpackia sekä myös heavy shotgunia voi löytää sekä chesteistä että suplidropeista, ja muita haulikkoja voi löytää ihan kaikkialta. Tämä päivitys toi myös mukanaan pienen nerfin tuohon X4 Stormwing lentokoneeseen. Eli tosiaan tämän päivityksen myötä jokainen, joka on lentokoneessa silloin kun se tuhotaan, ottaa 25 vahinkoa. Mun mielestä tämä pieni nerfi noita X4 Stormwingeja vastaan on ihan hyvä ja mun mielestä niitä pitäisi vähän nerfata lisää. Ja tähän väliin kertokaa kommenteissa nytten, että mitä mieltä te olette noista lentokoneista. Eli kertokaa ihmeessä tuolla kommenteissa, jos joku teistä on hävinnyt tai voittanut pelin tuommoisen lentokoneen takia ja kertokaa mitä tapahtui. Mä itse en oikein tykkään noista lentokoneista, mutta mä pystyn elämään sen kautta, että ne on tässä pelissä. Ne on ehkä vähän liian ylivoimakkaita vielä mun makuun, mutta ei voi mitään. Myös tämän Fortnitein uuteen Creative Moden on tehty paljon muutoksia ja erilaisia päivityksiä, ja mä tuun linkkaamaan ne kaikki tonne description. Mä en aio tän enempää paneutua näihin Creativen päivityksiin kautta muutoksiin, mutta jos joku teistä pelaa Creativea ja haluaa tietää, mitä on tapahtunut ja mitä on muuttunut, niin kattokaa description. Myös tähän Fortnitein PVM Moden, eli Save the Worldin, on tullut tämmönen uusi Ralphie's Revenge-niminen ase. Eli ainoa uusi juttu, jonka tämä päivitys tuo Fortnite Battle Royaleen, on toi uusi Infinity Blade-miakka. Ja tosiaan mä tuun nyt kertomaan vähän sen statseista ja siitä, miten se toimii. Entä kun me mennään tsekkaamaan se itse pelissä. Tää Infinity Blade miakka on harvinaisuustasoltaan mythic, eli myyttinen. Tän miakan voi siis löytää vain ja ainoastaan Polar Peak nimiseltä alueelta. Tosiaan patch notien perusteella tällä miakalla on kaksi eri tarkoitusta: tuhota rakennuksia sekä vihollisia. Tällä miakalla on myös kaksi erilaista hyökkäystyyliä. Tää päähyökkäystyyli tekee erittäin suurta vahinkoa sekä vihollisille että rakennuksille. Tän päähyökkäystyylin avulla voi tuhota mitä vaan rakennuksia yhdellä lyönnillä sekä myös tehdä 75 vahinkoa vihollisiin. Tässä miakassa on myös toissijainen hyökkäys, joka on vähän erilainen. Tän toissijaisen hyökkäyksen avulla sä voit hypätä pitkiä matkoja sekä myös tuhota juttuja, jotka sun eteen tulee. Ja laskeutuessa kaikki sun ympärillä olevat viholliset työntyy poispäin ja ottaa 25 vahinkoa. Tämä miekka antaa myös kantajalleen kasan erilaisia bonuksia. Tän miekan kantajan sekä maksimi shieldi että HP nousee molemmat 200. Tän miekan kantaja saa myös 130% liikkumisnopeutta. Tän miekan kantaja saa myös jokaisesta taposta 50 HP. Tää miekka myös kerää ajankuluessa sulle HP:ta nopeudella 1 HP per sekunti. Ja jokaisessa matsissa eka henkilö, joka tän miekan onnistuu nostamaan, saa suoraan täydet HP sekä shieldit. Mutta jos sä otat tämän miekan kätees, niin sä menetät kaiken, mikä sun ilmissä sillä hetkellä oli. Ainoa, mikä sun inventoryyn jää, on rakennusmateriaalit. Tää miekka tippuu sulta pois silloin, jos sut nokataan tai eliminoidaan pelistä. Jokaisessa matsissa voi olla maksimissaan yksi Infinity Blade miekka. Ja kertokaa ihmeistä on oma mielipide tästä miekasta, jos te ootte jo päässyt testaamaan tätä. Ja ne, jotka ei vielä ole testannut tätä miekkaa, mutta haluaa testata, niin kommentoikaa nyt kommentteihin Infinity Blade. Ja eikö sillä lähdetä tsekkaamaan, että minkälainen tää on itse pelissä. No niin, eli morva kaikille, nyt mulla on tää itse pelissä, ja tässä mä näytän teille ton uuden Infinity Blade miekan. Se on just tässä, available now. Mä tuun nyt näyttämään teille, minkälainen se on itse pelissä. Mä menen nopea playground matchi. Eli tosiaan tuo Infinity Blade miakka spävnää tänne Polar Peakin keskelle. Eli johonkin about tänne. Keskelle se pitäisi spävnätä. Lähdetään tsekkaamaan, minkälainen toi Polar Peak on. Sieltä on tosiaan huhujen siellä on sulannut toi jää todella paljon. Ne ei ole jostain syystä päivittänyt tätä kuvaketta. Eli sieltä on tosiaan todella paljon lunta sulannut. Eli niille, jotka ei tiennyt, niin tossa Polar Peakissa on tosiaan keskellä tommonen tosi iso linna, joka on tosiaan kokonaan lumen peitossa. Eli tosiaan lumen eikä jään peitossa. Tai no, itse asiassa kummankin peitossa. Suurin osa tosta lumesta on jo alkanut sulamaan, eli tosiaan nyt tossa keskellä on tommonen paikka, johon sen Infinity Blade miekan pitäisi spämmätä. Nyt lähdetään tsekkaamaan, että onko se siellä. Eli joo, nyt tästä on tullut todella paljon uusia juttuja näkyville ton lumen jälkeen. Noniin, siellä se on. Infinity Blade.
Eli niille, jotka ei tosiaan tiennyt, niin tää on Epicin entisestä pelistä nimeltä Infinity Blade. Niin tää on otettu tosiaan Epicin entisestä pelistä tää miekka. Press F to claim. Oh my god. Oh my god. Damn. Tää on tosiaan mun eka kerta, kun mä näen tän miekan niinku itse pelissä. Eli tosiaan tää on mun niinku live-reaktio tähän. Live-ensireaktio tähän. Holy. Siis. Eli tosiaan kun täällä painat tätä niinku ampumisnäppäinen tai tekemisen pyörähdyksen, joka on ihan perust. Sit kun sä niinku tätä toista niinku secondaryä käytät, niin se tekee tämmösen hirveen loikan ja. Siis tää on ihan hullu. Mitä ihmettä. Eli siis tosiaan. Ottakohan täältä fall damagea, mä en oikein tiedä. Ja siis tosiaan tästä huomaa, että tää. Tänkaan liikkuminen on kyllä todella nopeeta, niinku todella nopeeta. Wow. Siis vitsi tää on iso. Mä ihmettelinkin, että mikä siinä niinku trailerissa tai siinä tota latausruudussa oli, kun siinä oli joku miakka, mutta mä en ikinä tajunnut, mikä se oikein oli. Mut nyt me saatiin se vihdoinkin. Joo, eli tänkaan ei tosiaan tota yhtään fall damageenakaan näköjään. Jos käyttää tätä tota secondary attackia. Wow. Siis tämähän on ihan hullu. Ja tässä ei ole. Eiks tässä mukaan ole yhtään. Tää on todella OP. Siis tässä ei ole yhtään lataus. Tää niinku tommoista. Tätä voi käyttää koko ajan. Mitä ihmettä. Vitsi tää tulee. Tää tulee muuttaa tätä peliä todella paljon. Mitä ihmettä? Musta tuntuu, että tää tulee niinku muuttamaan paljon niitä alkufaitteja varsinkin. Koska nyt kun porukka menee tonne Polar Peakiin, niin siellä tulee olemaan niin kovat tappelut tätä miekkaa vaan. Niinku kaikki haluta miekkaan, niin siellä tulee olemaan hirveet fightit. Eli tosiaan tästä miekka nyt ois. Kommentoikaa ihmeessä, mitä mieltä otetaan tästä ja oliko tää teidän mielestä järkevä lisäys tähän peliin. Ja me nähdään ensi videon parissa. Morjes!